Tämä metsä on Salpausselän harjuvyöhykkeen metsiä. Tämä on harjualueen eteläpuolisia, lähes koskemattomia metsäalueita, niitä eräitä harvoja, joita alueella on. Alue on kuulunut vanhan metsätalouden piiriin ja siellä on tehty vuosikymmeniä sitten hevosmetsäjuontoa ja ne työn jäljet eivät näy enää mitenkään maastossa. Jonkin verran on tehty myös koneellista metsänkorjuutyötä, mutta alueet ovat olleet pieniä ja vauriot eivät ole olleet mitenkään merkittäviä. Metsäalue on harjujen, soiden ja järvien täpittävää maastoa. Monipuolista suppamaastoa, jossa on paljon vanhaa metsää. Thank you.
Kovaotteiset avohakkuut lähestyvät vakaasti metsän ydinalueita. Tämä metsä menetetään. Tämä on muistopuhe metsälle, jota ei pian ole olemassa.